Kiperi Kampa. Isä kohtaa bitu. Valilla chapto. Action guys. Siksi näkeitä, akassa helmeille. Ei mitään hätää. Mä ajaksen puoli minua jäljellä. Nyt mä aktiivisena just näin. Haluaisin näyttää selissä käydä. Älä hetki tilanne. Pystiin kodruka. Muista kolme pointtia. Näitä rappaleja. Huomas 2 minuuttia mennyt. Anna mennä vaan! Mä puhutin näin! Mä
kuin tukki saa. Postuura, postuura! Perse taakse, paino lantiosta. Sillä ei ole mitään muuta kuin viipiä. Tätä röyhkä teemme. Sä oot 100 kertaa kaartissa. Sä tiedät, nyt on... Pidä taktiivisena vaan, selkä suoraksi. Et sä voi roikkuu siellä. No moi, hyvä. Lähden nousee pikkuhiljaa sitä valiosti mun kuuluu. Nyt on kaardi auki, sä tiedät mitä tehdä. Jep! Huomas piste. Vitonen jäljellä. Ja viimeisestä viimeisestä tehdään sitten pisteiden kanssa. Elikkä miinuspiste annetaan heti alusta lähtien, mutta viimeisen jälkeen sitten tulee myös tulossa. Jäädä jälkeen päällä ja Matman Amerikaani. Sulla on Tuomas yksi miinuspiste. Jotta kamppailua. Yhdellä pisteellä. Elikkä alalla sinun saa miinuspisteen. Tuomas 4,5 jäljellä. Tuo näytän varien puolen Tuomas Simola ja tuo Valko Vaalanti puolen ja Valko Vaalanti puolen ja Matan Amerikka. Ei tunnu! Ei mitään mahdollisuutta. Tuomas 4 minuuttia jäljellä. Huomas, sulla on 2 minuuttia, Makvanin yksi. Sä käyn vielä Makvanin, jäs veli freshen. Nyt Huomas rupet tekemään töitä. Kun sä meet alas, niin otat sen underhookin. Tai keskittyy. Huomi Se hakee kättä. Huomas 3 minuuttia jäljellä. Aku johtaa 1 minuuttia. Ja otti viisi puolen viimeiset 3 minuuttia. Painottomana taistelemaan Matti Amerikkaan johtaa 1 pisteen. Puoli jäljellä. Mennetä tykisin sevi. 20 minuuttia aikaa. Olit neitäpi! Olit dervar! 15 minuuttia aikaa! Huomas, sulla on 15 minuuttia! Menkää! Hyvä Makua! Maku, oikein! Noususta irti! Tällä hetkellä Makulat päivällä Makulamerikkaan johtaa osetipisteellä. Vatsani vai keskittyy tyypkeen koko ajan. Hyts nieras! Dramit! Huomas! Minuutti jäljellä! Nyt pitää tehdä töitä! Mun väkisin sä tulit! Neitäpi! Huomas 50 sekuntia! Olet neitäpi! Nyt Huomas tuu kriisiä! Olkapää! Huomas! 30 sekuntia! Kamppailun viimeiset
Voiton pisteille 2-0. Matman Amerikaani Hit Fighter Team Turku. Eläinsomapieliä jotain poimi sitten paljon tässä hommassa.